Juhi, iso voitto joukkueelle 3-2. Vähän voiton avaimista tänään. No kyllä me pelattiin tosi aktiivisesti koko peli, että puolustettiin tiiviisti ja hyökättiin hyvin ja karvattiin hyvin ja Henkki oli hyvä maalissa. Oliko vähän ekstra latinkin noiden kahden edellisen pelin jälkeen? No en mä tiedä, kyllä joka peli yritetään saada latinkin, mutta laitetaan nyt vaikka sen piikkiin sitten. Mistä niin sun mielessä oli kyse? Ne oli kuitenkin ihan hyviä pelejä joukkueelta tavalla. Ei, maalintekopelihan tää on, että ei tehty maaleja, että yhdellä maalilla arvo voittaa. Ja toisaalta ei tehty yhtään, niin kyllähän se siihen niinku kangistui. Tänään pelasit Reginin ja Kosunin kanssa. Miten teidän yhteispeli sun mielestä lähti kulkemaan? No ihan hyvin, että kyllä mä aika pihalla siellä välillä oli, että jätkät on pelannut pitkään yhdessä, niin. Mut ihan hyvin, ihan hyvä startti. Tuntuuko se, että pelin aikana kuitenkin se meni eteenpäin? Joo, tuntuu, että alussa tuntui vähän, että hetkinen, että tuntui, että on vähän niin kuin tiellä koko ajan, mutta kyllä siitä lähti. Kuinka paljon siinä ehtii pelin aikana juttelemaan ja sopii uudestaan asioita? Kyllähän siinä kerkiä, että käydään läpi, jos tulee tilanteet, että jos sattuu tulee samantyyppisiä, niin miten siinä voisi toimia. Että jonkin verran. Tänään kaksi ylivoimamaalin joukkueelle. Ylivoima on toiminut ihan hyvin alkukaudesta. Joo, se on toiminut alkukaudesta ja viime aikoina se on ollut tehoto. Että kyllähän se niinku hyvältä on näyttänyt, mutta nyt tuli tulostakin, että se on tärkeä tulevasta varmaan. Mitä sanot Hotsin maalista? Me vettiin Jaakolan kanssa hirveä pommi tuossa keskialueella, että mä en oikeasti nähnyt sitä, että okay. Mä en tiedä mistä se meni, mutta että hyvä, että meni. Se meni muutaman pommun kautta. Pitää vielä tähän loppuun kysyä siitä teikäläisen maalista. Oli ihan näppärä suoritus. Niin. No, sen vissiin näit. Joo, sen näin. Ei siinä. Pääs harhauttaa sekaan ja sitten vaan kierrettiin ja on hyvä, että meni. Ei niitä liikaa tänä kautena tullut. Hyvä, kiitti Juhi. Odotetaan lisää. Joo, kiitos.